Sound Downi tänään. Nyt mä haluaisin kuulla sen yleisön, mikä meteli siitä lähtee, mikä on System of a Downin yleisö tänään. Mikä meininki Jurassic Rock? Vitsi, toi kuulostaa siistiltä. Vanha. Kokeillaan uudestaan, mikä meininki? Ei niin ole ääntä illalla tämän jälkeen. Elikkä moi, mun nimi on Rudy Rock. Ja kuuluuko se hyvin se ääni sinne kauas? Kuuluu hyvin. Jos mä puhun näin, niin kuuluuko se tosi sillä lailla. Voit ottaa sieltä vielä alhaalta lisää. Gainia voi nostaa pikkusen vielä. Meillä on tehty soundcheckia, mä teen sen tästä tällä ilmassa. Gainia nosta, sieltä tulee herkkyyttä, koska mä oon herkkä ihminen sisimmissäni. Ja näin, nyt kuulostaa hyvältä. Okei, eli moi, mun nimi on Rudy Rock ja mä teen ääniä. Tässä on ensimmäinen ääni, niin sanottu työnäyte, ja se kuulostaa tältä. Eli ensimmäinen ääni, niin sanottu työnäyte, ja tämän nimi on kick drum, eli kuulostaa tältä. Kiitos! Hyvä, joo, taputtakaa, vaikka säälistä, ihan sama. Ja tää on lisää, seuraava ääni kuulostaa tältä, se on vähän erilainen, eli se menee näin. Eli seuraava ääni on tämmönen. Tää on omistettu sinne. Eiku itse asiassa tonne sittenkin. Tarkoitan. Kiitos. Se oli jyrsiä katolla. Kyllä. Oikeastaan mä teen ääniä suulla. Ja tää seuraava nimi on hi-hat ja se lentää näin. Se, että sitä ei kuulu, niin se ei tarkoita, että se on loppunut. Se menee tuolla. Ja nyt sitä gainia volaa sillä lailla, että ei ole mitään väliä tärrykalla. Ja niin on kautta. Ei. Se, että kuuluu tommonen jysärys, niin se ei tarkoita, että se loppu. Se on tossa noin. Tulee sieltä. Monitori vielä. Siellä niin, mikä sun nimi on? Sieltä niin takaa, kyllä siinä niin. Mikä? Leena. Leenan ilme näyttää siltä, että täytyy vissiin vähän selittää. Ei täällä oikeesti oo rumpuja. Mä teen ne äänet suulla. Tää on mikrofoni, ääni menee tänne, menee piuhon pitkin ja tulee äänen toista laitteesta. Pysytkö sä mukana? Pysyt? Mä tarkistan vielä, eli mä en oikeesti heitä mitään. Mä teen näin. Eli mä vähän niinku sanon tuku, mut sit mä otan sen U-kirjaimen sieltä pois, eli siitä tukutukus tulee tuku, ja kun mä kupitan mikin, niin tuku. Ei tää niin vaikeet oikeestaan se on. Pysyt mukana? Voidaan jatkaa? Kyllä. Mä nyt vielä tarkennan, eli ääni ja liike sama aikaa, eli ääni, liike, sama aikaa, mimiikkaa, okei? Okay? Koska se olisi tosi tylsää, jos mä tekisin ilman liikettä, että mä tekisin vain pelkä äänen. Ja ihan eri show, jos mä en tekisi ääntä, vaan pelkän liikkeen. Mutta ei mitään, jatketaan. Eli seuraava, tää on hauska, kun Leena kattoo sillä niinku, vähän kiusaa Leenaa, niin silti se kehrää. Mä en tiedä, kuuletteko se sinne, mutta tänne lavalle kuuluu semmoinen.
on lisää kissoja. Tuolla on tämmönen toinen. Tuolla on tuolla vähän vanhempi. Puuma. Okei, siellä on meidän erikoisteokset. Ja ensimmäinen erikoisteosta meillä on poliisiauton sireeni. Ja se kuulostaa tältä. Tai paloauto. Tai ambulanssi. Tai ihan mikä tahansa, missä pillit. Te varmaan kuulitte eilen yöllä täällä. En tiedä, mikä täällä meni. Okei, poliisiauto menee näin. Kyllä te tiedätte. Piipaa, piipaa, piipaa. No ei. Se on niin hauskaa. Ja mä oon miettinyt, mutta tällä autoilijan silmistä, ja nyt tää ei ole kellekään pahalla, jos jollain teistä on mopoauto. No ehkä vähän vittuilu, mutta siis mopoauto autoilijan silmistä näyttää tältä. Te ette todennäköisesti edes näe, koska mopoauto on niin pieni. Mutta mopoauto autoilijan silmistä on näin. Ai niin, juna unohtui. Juna olisi mennyt näin. Eli juna, sitä volaa. Sitten olisi kuullut se... Ei kun ikana. Arvoisat matkustajat. Minusta tuntuu, että olemme eksyneet. Tuo oli oikeasti uutisissa. VR-juna eksy. Miten sä voit junana eksyä minnekään? Onko se sillä tämän intersinuun Mikkeliin. Seuraavat pysähdyspaikkamme ovat... Ei hemmetti muuten, missä me ollaan? Eikö tuo kuulutuksen pitänyt tulla silloin aikaisemmin? Ei. Mikä meininki, Jurassic Rock? Loistavaa. Mulla on tämmönen ääni, jonka mä haluaisin myös teille demonstroida. Tätä on vähän vaikea selittää, tämä menen suoraan asiaan. Mä saan laukkaa hirnuun samaan aikaan. Ja mä haluaisin esittää tämän teille. Niin kuvitellaan, että heppa tulee tuolta, menee tonne ja hirnuu tässä. Okei? Okay? Nyt jos täällä on joku Finduksen edustaja, niin tätä saa käyttää sit markkinoinnissa. Se voi ostaa multa. Okei, elikkä tuolta, tonne ja hirnuu tässä. Oikeastaan se ei laukkaa, vaan se menee jotenkin näin. Okei, eli tuolta, tonne, hirnuu tässä. Se on hyvä, mä olin joku aika sit keikällä joku äijä huusi yleisöstä. Jos mulla olisi tommonen heppa, niin mä lopettaisin sen. Joten lopetetaan sen, eli heppa tulee tuolta, menee tonne hirruun tässä ja lopetetaan se tonne, okei? Okay? Ei tuu siis oikeesti hevosta. Mielikuvitus hevonen. Tää on hyvä, kun kuvaajat on tuolla noin sillä, että olenko minä hevonen, tuleeko minä? Me voidaan ottaa teidät tässä. Okei, okay, kuvitellaan. Jos ei mielikuvitus riitä, niin tuolla on jossain teltta ja anniskelualue, niin... Okei, okay, tuolta tonne hirnuun lopetus. Mene näin. Näkisitte tää ilmi. Priceless. Paitsi, että ootte maksanut. Tuolta tonne hirnuun lopetus. Findus.
Mikä Mikkelis se on? Mikä se oli? Kampparit, eiks niin? Jee, onks tää Kampparit kannattajia? Kolme. Mahtavaa, no tää on omistettu teille tää seuraava. Mietin nimittäin, että jos KOF jättäis HIFKin ja rupee sponsoroimaan Kamppareita, Mikkeli Kamppareita, niin immonen mainos se olis? Ja se menis näin, mä keksin tää äsken tossa noin takana, että katsotaan miten menee. Mutta joo, eli KOF jättäis HIFKin ja tekis niille Mikkeli Kamppareille mainoksen, niin se menis näin. Ja kaikki äänet, mitä te kuulette, tulee mun suusta. Koska muuten se olisi perseestä. Okei, okay, mennään. Mikkelin Kampparit wins. Sponsored by. Oikea meininki. Haluuks Jurassic Rock kuulla pari biisiä? Mä olisin soittanut joka tapauksessa. Okei, ja sit sitä volaa enemmän. Tää kuuluu tosi huonosti tänne lavalle, niin enemmän. Voi mennä vaikka taakse, jos te pelkätään, että se lähtee kiertämään. Voi olla täältä soittaa, niin. Sori, mun moka. Se olisi hauska, jos oikeasti DJ:t kuuluisi tommonen ääni, kun se vaihtaa biisiin siellä. Okei, te et tiedä mikä on DJ. Da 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 da